Olemme Cafe Ursulassa Helsingin keskustassa Aleksanterin kadulla ja käsissämme on 304 sivua oikolukutekstiä tulevaan kirjaan, joka käsittelee piraattia, piratismia ja tekijän oikeuksia. Paikalla ovat myös tekijät Kai Sotala ja Ahto Apajalahti. Terve! Terve! Hyvää päivää! Kirja on tulossa ulos näinä päivinä. Mikä on kirjan nimi? No, kirjan nimi on tällä hetkellä ainakin toistaiseksi niin Joka piraatin oikeus. Ja se käsittelee siis tosiaan monipuolisesti hyvin eri näkökulmista tekijänoikeuksia ja sitä, mikä on niin sanottujen piraattien näkökulma tekijänoikeuteen. Tämä kirja julkaistaan VSOY:n Barrikaadi-sarjassa. Minkälaisia ihmisiä ovat ihmiset, jotka kirjoittavat kirjoja piraateista, piratismista ja tekijänoikeuksista? Kai Sotala, tämä on sinun kolmas kirja. Ensimmäinen tuli vuonna 2007, roolipelikirja. Viime vuonna 2009 tuli Kehittyvä ihmiskunta ja nyt tämä. Olet opiskelija ja piraattipuolueen tiedottaja, eikö näin? Näin on. Ja Ahto, tämä on sinun esikoinen, eikö näin? Joo, kyllä. Ja olet opiskelija Helsingin yliopistossa. Joo, historiaa opiskelin tällä hetkellä. Ja vaikutat piraattipuolueessa. Joo, piraattipuolueen puoluesihteeri. Molempien yhteistiedot löytyvät piraattipuolueen FI-sivustolta. Ja mennään sitten itse kirjaan. Mikä ajoi teidät kirjoittamaan kirjan? No, se alkoi siitä, kun Barrikaadi-kustantamolta lähestyttiin meitä ja kysyttiin, että haluaisimmeko kirjoittaa tämän kirjan ja tällaisista aiheista. Ja luonnollisesti sitten halusimme, etenkin kun tässä on tullut huomattua, että jos koettaa tätä niin kuin tekijäoikeuskeskustelua kunnolla jossain lyhyissä blogikirjoituksissa tai pidemmissäkään artikkeleissa käsitellä, niin ei siitä kyllä oikein tahdo tulla mitään, kun kaikki niin kuin asiaan liittyvät seikat on niin monimutkaisia ja monitahoisia, että kyllä tähän melkein se kokonainen kirja on pakko kirjoittaa. Piraattipuolueen piirissähän on oli jo aiemminkin mietitty, että tarvittaisiin joku tällainen teos, joka vastaisi kaikkiin niihin kysymyksiin, mitä meille tekijänoikeuksien osalta esitetään, eli että miten ne artistit nyt ja miten ne tekijät saa rahaa sitten, jos nettikopiointi laillistetaan ja mitä sitten tapahtuu, jos suoja-aikaa lyhennetään ja niin poispäin, että haluttiin vastata sitten niihin kunnolla yksissä kansissa. Jos noin tiivistäisi, kenelle tämä kirja on kirjoitettu? No, minä sanoisin, että oikeastaan kenelle tahansa, joka on näistä aiheista kiinnostunut. Että koetin tätä vähän sillä silmällä kirjoittaa, että voin työntää tämän isoäitini eteen ja luottaa, että hän ei ole ihan pihalla aiheesta. Joo, että kaikille, jotka on kiinnostunut tekijänoikeuksista ja kaikille, jotka haluaa saada vähän uudenlaista näkökulmaa tekijänoikeuskeskustelun, aiemminhan se näkökulma, mikä on ollut, niin on ollut pitkälti tämä niin kuin viihdeteollisuuden näkökulma. Ja me halutaan tuoda vähän sellainen pointti tähän keskusteluun, että ehkä niissä tekijänoikeuksissa se totuus niiden suhteen on vähän monimutkaisempi kuin mitä viihdeteollisuus antaa ymmärtää. Englanniksihan näitä niin kuin tekijänoikeuskriittisiä kirjoja on ilmestynyt jonkun verran enemmänkin kanssa, että toi niin kuin Baldwin ja Levinin Against Intellectual Monopoly oli yhtenä tärkeänä vaikuttajana myös tälle kirjalle. Ja sitten on ollut näitä Lawrence Lessigin tekijänoikeuskriittisiä kirjoja kanssa ollut aiemmin, joita on tässäkin kohtalaisesti siteerattu. Lessigin kirjathan ovat saatavissa netistä ja teilläkin oli ennakkoehtona fyysisen kirjan kustantajalle ja julkaisijalle, että kirja pitää saada netin kautta. Tämä tulee VSOY:n kautta. Mitäs VSOY:n dirikat sanoivat teille? No, meillä ei ole oikeastaan hirveästi heihin mitään yhteyksiä. Me ollaan kyllä ilmoitettu, että se on meidän tahto, että tämä kirja tulee heti ilmaiseen nettijakeluun. Ja näin voidaan kyllä varmasti sanoa, että tavalla tai toisella se tulee ilmaiseen nettijakeluun samoihin aikoihin, kun se julkaistaan. Ja tästä lähdetään.
Eli kun eivät kieltäneet, niin sitä katsotaan sitten myöntymisen merkiksi. Ja jossain vaiheessa tämä kirja tulee varmaan e-readerillekin. Toivottavasti, sanotaan näin. Ja lopuksi sitten se varma kysymys, eli milloin tämän kirjan saa Pirate Baystä? Kunhan joku sen netistä nappaa ja sinne Pirate Bayhin tuppaa. Kiitos Kai Sotala ja Ahto Apajalahti.